Se on J-pelaajat, tervetuloa mukaan taas napin etsimiseen. Mulla oli sen verran mukavaa viimeksi, että ajattelin, että mä nyt haluan pelata tätä lisää. Mutta miksikäs ei? Tää oli ihan viihdyttävää ja sopivan rentouttavaa. Jotta pelaillaan vähän tätä lisää ja muistakaa tykätä tästä videosta ja muistakaa tilata kanava, jos otuus täällä. Kiitos arvosta jokaista tilausta. Eiköhän aloitella. Suome saatiin. Tämä on seuraavaksi lumimaa. Tämä haisee ihan jollekin vedenalaiselle napille. On ihan varma, mutta mä nyt käy tsekkaan täällä. Joo. Lähdetään sukeltaa. En mä nyt oikein montaa muuta vaihtoehtoa nää. Mikäs kolo täällä on? Ei, käydään vähän hengittelemässä. Missä reikä? Tuolla reikä. Aiemmalta se kuolta. Täältä löytyy. Ei oo nappia. Kiva onkalo kyllä. Ainakaan nää nappia tästä äkkiseltä. On katottu. Täs täällä. Vai täältäkö me tultiin äsken? Ei se tää on. Se tainnut happea mä en... Toi ääni ei ole niin kiva kuunneltava, että... Jaa. Tää oli vaan tämmönen tyhjä. Jaha, mikäs täällä on? No siellähän se on. I can see you. Boom. Se oli siis pikku kusetusta vaan. Se sai mut uskoon, että se olisi siellä siellä veden alla, vaikkei se oikeesti ollut. Nytkin se näyttää, että kannattaa sisälle mennä, mutta onko sekin taas vähän liian ilmeinen. Ja vasemmalle. Jaa, nyt se käyttää jo feikkinappeja. Eli ei ollut vasemmalla. Ja me tultiin. Okei, mä taisin eksyä tänne. Eksyinkin. Tuolta. Eli täällä ei oo. Katsotaan nyt vähän alas. Sattuukin, että jostain pilkottaa jotain. Ei taida olla täällä siis. Mikä se on pilotettu? Tässä oli kaksi viettä. Tätä taitaa olla siis vaikea. Ja nyt on aika haastava. Otetaan viiä. Ainoa kaktuksen lähellä. No ei kyllä auttanut yhtä. Nappi on ainoan kaktuksen lähellä. Missä on ainoa kaktus? En kyllä nyt tiedä. Ainoa on kaktuksen lähellä, mutta täällä ei ole kaktusta. Tää on nyt kyllä todella vaikea. Kai mun. Pakko myöntää tappion. En mä...
Toi on kaktus. Sisä. Ihan oikeesti. Siis toi nyt oli, toi oli huono. Toi oli suoraan sanottuna huono. Et sä sitä voit tänne lobiin pistää. Tai voit toki, mutta jos niinku oikeesti. Meri. Jaa, tää on hieno. Tämmösen kun mä olisin löytänyt omassa maailmassani. Olisin ollut tyytyväinen. Tää on kyllä hienoa tää koralli. Voi että. Ei voi ku ihailla tätä ihanaa korallia tässä. Tästä ostaa vähän happea. Niin nappiahan me ollaan etsimässä täällä eikä ihailemassa korallia. Välillä se unohtuu. Mikä se olisi voinut piilottaa? Tästä tuli ihan mun lempihommaa tästä napin etsimisestä. Olikohan se varmaan sitten semmonen sininen nappi, mikä pitäisi löytää. Se. Mä en enää luota tähän kaveriin ollenkaan. Aha. Niin kuin mä sanoin, mä en luota tähän kaveriin enää ollenkaan. Niin, hetkinen, oota. Niin kuin ne on normaalisti tämän värisiä. Aivan, ja nyt se oli sitten. Ja nyt se vihjen nappi oli sitten ton värin. Okei, hei. No, katsotaas tätä. Tää voi olla ihan siisti tää tippukiviluolakin tai tää luolasto. Ei oo mitään parkouria, silloin sen on oltava jossakin täällä maan tasalla. Ainakaan mä en näe mitenkään mitään keinoa päästä tonne ylemmäs. Ellei noita köynnöksiä pitkin sitten pysty. Koska en oo köynnöksiin ikinä koskenutkaan, niin siis tommosiin köynnöksiin, niin vaikea mennä sanomaan. En usko, että on se. Se voi olla jossain tommosen takana esimerkiksi. Ei näy vielä yhtään mitään. Eli näitä pystyy nousee. Miten se käytännössä sit tapahtuu tippukiven päältä? Se voisi tuo ylhäällä tietysti ollakin, tai siellä se varmaan itse asiassa onkin. Jos nyt vaan keksin, miten näitä pääsee kiipeämään. Kai, niin, kyllä mä oon aika varma, että nämä köynnökset nyt liittyy tähän asiaan jotenkin. Mutta miten? Siinäpä $1,000 kysymys, ellei jopa $1,000,000. Aha, siitä pääsi jo vähän paremmin. No okei, no ehkä tää olekaan ihan niin mahdoton, mitä mä ajattelen. Noni, nyt roikuttaa. Mulla ei ole hyvänä päivänäkään hajua siitä, että mitä mä pääsin tänne, niin nyt mun pitäisi jollain niinku siirtyä tonne toiseen. Mä nyt vielä kokeilen pari kertaa, mutta en aio polttaa hermoja, niin tässä nyt ihan vaan tän takia, että toi hyppääminen on jotenkin helvetin vaikeeta. Nyt
mä menen seuraavaan karttaan. Mulle alkaa riittää tää. Jees, eiköhän se nyt riittänyt siltä kartalta. Kokeillaan nyt tää vielä. Neteri. Milläs parkourilla tonne sin mennä? Varmaankin tuolta sitten kierretään. Eli tää on enemmänkin parkourikartta kuin mitään muuta. Ei tässä on niinku semmoista, että yritettäis piilottaa se nappi, vaan tässä on enemmänkin se, että pistetään nappi vaikeaseen paikkaan. Ja sanotaan, että se on piilossa. You know? Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Jotenkin mun pitää siis päästä tää hyppy tekemään. Joku mun pitää pystyä hyppää niin kuin kulman taakse. Ei ollut kaukana enää. Nyt sit tää hyppy pitäis pystyä tekemään. Nohoi! Noni! Oot vaan pitänyt hiipiä sinne aiemmin. Jos siis missä kaikkien tasojen... Nyt tuollahan se näkee. Kaikkien tasojen blokit tulevat yhteen. Mä näen sen kyllä, mutta se tuntuu, että tää ei ole vielä ohi. Koska jos mä tosta pääsen kaksi blokkia hyppään tonne, noin meiltä. Mikä siellä liikkuu? Tossa liikkuu joku. No. Mites tää nyt se ratkaistaan? Toi siirtyy. No? Voit liikkua vähän useammin. Voi helvet peräs. Kokeillaan suuseks. Pikkusen useammin vois toi liikahtaa, että tässä olisi niinku jotain järkiä tässä hommassa. Toma oli hyvä. Näittekö? Sokeekin löytää joskus syvää, vai miten se menee? Ei. Noni. Oh, eiköhän siinä ole tälle päivälle ihan tarpeen. Meillä on kaksi jäljellä. Ja jos nämä kaksi on osviittaa antavia näistä kaaresta, niin me saadaan näistä kyllä ihan oma episodi. Mä menin ton tämän kanssa ja tämän kanssa ihan liikaa aikaa. Tämä närästää vieläkin niin sanotusti. Mutta mä kiitän taas tämän seurasta. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata, jos on uusi täällä. Ja heitä kommenttia, haluatko nähdä vielä noin kaksi viimeistä finaaliepisodissa. Mutta hei, tää oli Jippelaa. Kiitos seurasta. Tio, moro!